vähän kokataan. Täällä tulee vaikka mitä herkkuja. Siellä on 3 kananmunaa ja 2 pakettia tonnikalaa ja valkosipulia ja kurpitsan siemeniä. Ja sitten jos alkaa olla valmis, niin laitetaan päällä vielä tuosta on 2 sitruunan puolikasta. Ja sitten kyytipojaksi tietysti tuosta tuommoista vettä, pullovettä. Mutta nyt lähdetään kuule tekemään nuotio ja sitten katsotaan miltä se maistuu. Eipä siinä montaa hetkeä mennyt, kun rupes kaislat ja palmunnokset palamaan. Tässä sitä ilta-auringossa sitten odotellaan pientä hiilosta ja sen jälkeen siihen voi panna ton pannun tulille. Nämä on vähän erilaisia kuin kotimaiset koivuhalot, että ne ei kovin pitkään pala, mutta sitäkin helpommin syttyy. 2 paperinpalaa tuohon laitoon ja tollaiseen kekoon vaan kaikki ja tulitikku perään ja siitähän se leimahti. Ei varmaan tietenkään haittaa asiaa se, että on niin lämmin ja kuiva muutenkin. Tässä olisi tää toinen nuotiopaikka, mutta koska se on ihan tässä sängyn vieressä, niin mä en viitti laittaa sitä siihen kärryttämään. Sitten on varuste, mitä kaikkea tässä onkaan. Eli tää on ehkä aika oleellinen aurinkopaneeli. Sen voi rullata kasata ja levittää näin. Ja sitten siinä on akkupaketti 8 kertaa tommonen litium nanofosfaattiakku. Ja ne latautuu tuossa hyvin päivän aikana ja sillä saa ladattua vaikka mitä. Läppärit ja puhelimet ja saa kuunneltua musiikkia ja sitten on vielä, täällä on pitkät nämä yöt. Eli varmaan tuossa 7 aikaa alkaa tulee tosi pimeä, 8 on pilkkopimeä, niin sitten on tämmönen lamppu, jonka tein ledeistä. Erittäin hyvä. Se palaa kanssa ton akun voimin sitten, minkä aurinkopaneeli lataa. Ja eipä siinä kai muuta sitten. Niin kännykän saa tosiaan ladattua, vaikka täällä kyllä ei verkkoa on, niin saa niinku musiikkia kuunneltua ja semmoista. Sitten tässä on tää mun keittiö. Tai miten se nyt sanoisi, ruokavarasto. Siellä on tonnikalaa ja kananmunia ja sitruunoita ja öljyä ja erilaisia siemeniä ja papuja. Ja sitten tosiaan tässä voi nukkua. Ihan peitto ja tommonen makuualusta. Välillä voi olla vähän vilpoista yöllä, mutta päivällä sitäkin lämpöisempää. Ja tämähän on tosiaan ihan ei hassumpi paikka. Sitten on tietysti asiaan kuuluva muistivihko. Tähän voi tehdä muistiinpanoja ja piirustuksia ja mitä ikinä mieleen tuleekaan. Päiväkirjaa kirjoitella. Ja tää on maisemat on aika rauhalliset, että voi huomata, että toi kauempana oleva vuori ei näy edes kovin tarkasti. Se johtuu siitä, että täällä on tämmöistä pientä sumua koko ajan, koska tuossa on valtameri ihan vieressä. Ja tuolla siintää nuo vuoret. Se on niin kuin poispäin merestä ja
nuo kun kiipää ylitse, niin voi päästä niin sanotusti sivistyksen pariin. Katsotaan nyt, mitä tää nuotiolle kuuluu. Vaikuttaa jo siltä, että se on saavuttanut niin sanotun savutusvaiheen. Tämä kyllä tapahtuu yleensä hyvin nopeasti. Tässä ei ole muuta vikaa kuin, että nyt on oltava ripeä. Muuten emme ehdi nauttia lämmöstä ja saada ruokaa kypsäksi. Pannaan nyt tänne näin. Ja toivotaan, ettei se kaadu koko juttu. Nyt kävi hieman hassusti. Kokeillaanpa sitä vielä suoristaa, jos siihen pystyy koskemaan. Tässä on luotettu hieman tuuriin. Ja kun ruokaa on niin vähän täällä, ei kauppoja lähimaillakaan, niin jos se annos sinne kumoutuu nuotioon, niin seuraavan kerran syödään huomenna. Mutta näin, kans päälle. Ei pitäisi mennä vartin päästä, voi tulla katsomaan ja olen aika varma, että silloin on valmista. Nyt voi jo huomata, että aurinko paistaa matalalta ja on ehkä noin tunti valoisa aikaa jäljellä ja sen jälkeen on pantava lamput palamaan ja keksittävä tekemistä. Sitä varten onkin hyvä olla pari läppäriä mukana, että voi katsella videoita ja lueskella jonkinnäköisiä kirjoja ja muuta mitä nyt keksii sitten tehdä, koska silloin kun pimeä laskeutuu, niin täällä on hyvin vähän mitään, mitä voi tehdä ulkosella. Kuten näette, maasto on hyvin kivistä ja täällä jopa valoisan aikaan on jokainen askel omalla tavallaan riski. Tänäänkin olen jo kertaalleen kaatunut ja paiskautunut kivenmurikkoihin, mutta onneksi olin erittäin onnekas ja selvisin vain pienillä naarmuilla. Kuten näitte keittiöni kuvauksesta, ruokaa ei tosiaan niin valtavia määriä ole enää. Siellä on muutama paketti tonnikalaa ja muutama kananmuna ja niitä erilaisia siemeniä, mitkä nyt eivät kyllä kovin herkullisia ole syödä sellaisenaan. Joten se mitä on tehtävä seuraavaksi on lähdettävä niin sanottuun aldeaan. Se on paikka. Pieni kylä ilmeisesti tai kaupunki, jossa on olemassa supermarketti ja sieltä voi hakea täydennystä tähän ruokavarastoon. En ole koskaan siellä käynyt vielä. Tienviitassa näkyy, että 12,5 kilometriä ja tarina kertoo, että päästäkseen sinne on ylitettävä 2 kertaa tuollainen vajaa kilometrin merenpinnasta oleva vuori ja laskettava myös alas. Joten aivan tasaisen maan kävelyä se ei tule olemaan missään tapauksessa. Mutta täällä elämä käy urheilusta. Sen takia kerralla onkin hyvä tuoda rinkassa koko viikon annokset. Nyt kun katson tätä, niin huomaan, että hyvin vähän mitään on tapahtunut. Ja pahoin pelkään, että tuo lämpö nyt ei vain riitä. Toisaalta voimme olla kärsivällisiä. Kyllä se aika kuuma on, en sinne sormiani pistäisi. Hieman voi asia auttaa, jos hakisi näitä kaisloja. Ne syttyvät usein helposti. Niitä voi laittaa tuonne. Aletaanpas hieman lisää. Tässä huomaatte juuri tämän ongelman. Vaikea liikkua, kun on koko ajan katsottava, minkä kiven päälle uskaltaa hypätä, ettei se petä alta.
Täällä kun on yksin ja lähin kauppakin on 10 kilometrien päässä, niin täällä ei todellakaan halua nyrjäyttää nilkkaansa tai mitään muutakaan. Tuosta lähtee vähän no niin. Nämä kun pannaan sinne, niin uskoisin, että saamme hieman lisää tehoa tuohon uuniin, niin hellaan, miksikä sitä pitäisi kutsua. Tai vaikka ihan perinteisesti nuotioksi. Koska nyt se vain kytee, mutta jos saamme vähän liekkejä, niin kokemukseni mukaan tuo